Liitotaisto. Se on Realmin uusi pelimuoto, jota on odotettu yli vuoden ajan. Tässä videossa me testataan vähän pelata sitä. Jos haluat itse päästä pelaamaan tätä, niin just tällä hetkellä, kun sä katsot tätä videota, niin se on auki Realmissa. IP-osoitteella realmi.fi pääset pelaamaan. Elikkä siis, me ollaan tällä hetkellä täällä Liitotaiston aulassa, ja täällä on tällä hetkellä todella paljon juttuja. Esimerkiksi profiili, nimi ja työkalus. Eli tässä pystyy itse asiassa nimeen nää. Tässä pystyy ottaa häkkejä, ui. Täällä on muuten paljon. Mitä? Täällä on ihan sikana häkkejä. Hetkonen. Nää maksaa siis jalokiviä. Okei. Täällä on tilastot, omat tilastot, tapot. 4, kuolemat 4, koder 1 ja jo, täällä on vähän tasoja. Sitten täällä on voittoja, voittoprosenttia ja täällä on voittoputkeja. Ja täällä näkyy itse asiassa omat tilastot. Tää on mun mielestä todella hieno, nää hologrammit. Nää näyttää tosi hienoilta vaan. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta tää näyttää niin hienoilta vaan. Sitten täällä on ihan kausittaiset palkinnot ja siinä on MR-rokkis. Ja tuolla sivupalkissa näkyykin, että me ollaan tällä hetkellä liitotaistossa. Meillä on taso 1 tappoja, 4 kuolemia, 4 voittoja, 1. Ja voidaan itse asiassa tässä mennä suoraan peliin. Tulkaa ihmeessä testaa tätä lauantaina. Mä en tiedä, koska mä tämän videon julkaisen, mutta mä oon tällä hetkellä testaamassa tätä viikkoa ennen. Joten tulkaa testamaan kuitenkin lauantaina tätä. Saattaa vielä löytyä bugeja, mutta kertokaa niistä ihmeessä. Kakulle ja MR-rokkiksella ja Realmin ylläpidolla, niin ne saattaa ne korjata, jos ne osaa. Tuu tänne, Ilarus! Tuu tänne, mä yllätin sen, mutta ei ihan riitä. Ei! Mut yllätettiin, juustava. Tuu tänne! Kuoli! Ei vitsi! Kuole! Ei, tänne tulee joku kliinaamaan! Oi! Nyt on paha tilanne, mitä? Hei, nyt mä menen muuten kliinaan. Tuu tänne! Oi! Saanko tapoa? En saanut tappaa! Ai! Tässä on mitä? Sitten ollaan näköjään aurinkokuntamapissa, ja mitäs täällä löytyy? No, täällä näköjään on aurinkokunta selkeästi. Mä menen tietenkin maapallolle, koska minä olen... Mähän on käytän Suomen kohdalla, koska me ollaan aika ylä. Voisin mennä vähän aurinkoon. Joo, tuolla auringossa on muutama testi. Moikka tyypit! Moikka kaverit! Älkää osunko muhun. Tässä pitää vaan rämpätä vitsi. Spacea! Korkeuksissa! Tässä näkyy nää pelaajat. Top pelaajat vissiin tästä listalta. Tai ketä tässä on mukana. Siellä löytyy Leovoo, siellä löytyy Kakkua, siellä löytyy minua ja siellä löytyy Joosappia. Mei suoraan tänne alas. Onko tää joku ankka? Mitä? Mulla ei mitään hajua, onko tää ankka, mutta siltä se vähän näytti. Otetaan tässä pari testiä. Siellä, mitä mä teen lapiolla? Kerrotaan, kuka tänne on lisännyt tähän peliin? Se, joka on lisännyt joku lapion tähän peliin, niin oikeesti. Joosap, kuoli! Ei, kakku! 6.9 HP, come on! Toinen tulee kliinaamaan yhtäkkiä vaan, kun mä oon tappelossa. Hei, nyt on Timo miekka. Ikiliikkuja. Näköjään liikkuu ikuisesti. Tuu tänne! Tulkaa tänne! Ai! Noita pata! Kakku MR-rokkis! Okei, no nyt on hienosti rakennettu. Näyttää kyllä vähän tutulta mapilta, jos pitäis sanoa. Mene suoraan noita pataan. Tosta. Oi, mä en sano mitään asetta. Ei mitään asetta! Mulla ei oo asetta! Ai, come on! Mulla ei mitään asetta! Älä kimppuu! Tässä vaan luuttaan, älkää häiritkö. Ei tarvi häiritä. Pois! Taas mennään ja mä voisin mennä vaikka tänne, jos ei tänne nyt tulis ketään, ei tulla. Mitä mä tein jollain kananmunilla? Siis 1.8 on ainoa, missä tarvii kananmunilla. En mä nyt toisellakaan timumiekalla tee mitään. Siis musta tuntuu, että nää pelit tietää, mitä mä just on äsken saanut ja antaa sit lisää niitä. Vitsi, mä tekin jonnekin sisälle. Mitä? Ei! No niin, ja se oli taas kakku. Mitä? Epiraatimappi näköjään ja sitten lennetään tähän. Sitten ei oo asetta. Jos ei oo asetta, mä tyyliin lähden testiin. Olisiko mitään, jos ei oo asetta, niin en oo katseista. Miksi mä pidän hitboxeja päällä? Se johtuu siitä, että mä pidän niitä sen takia, että jos tyypit lentää, niin mä pystyn melkein osumaan niihin. Mutta jos mulla on hitboxit päällä, niin mä aina näen niitä rajat. On kyllä sen verran huonot kamat, mä en tiedä viittinkö mä... Kyllä mä nyt viittin haastaa. Ei, silläkin on ne terätmiä. Ei, tulkaa ihmis pelaa tänään. Just kun tää video on julki, niin tää on auennut. Elikkä tulkaa pelaamaan realmi.fi osoitteella. Mitään tää on tosi hyvä pelimuoto, ainakin jos sulla kestää hermot, nimittäin... Oi, jes.
puoli. Jos sä pidetä hermoja nopeasti, niin kannattaa tulla testaamaan tätä. Ei, ei! Kuole! Kuole! Katsotaan vaikka sitä, että mulla on vaikka mikrofoni siellä. Mun mikrofoni on oikeesti vähän tällainen, että mä en oikein näe tän takaa, että ilma isku tosta. Jos liitotaisto olisi lisätty sen muijan, niin tää voisi olla ihan pikkusen HP. Mitä? Mä voisin Bloons TD, mitä vitsiä? Teen ihmeessä, mä voisin pelata, sitten pistetään tossa kierros käyntiin ja miekka, tosta miekka, ja sit kuole. Ei. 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 Tuli takas, ei, se oli Leo, mitä? Nyt mä muuten kostan. Mä kostan, hei, minne menee kakkuhoa? Okei, mä menen hakee täältä kamat, sit mä muuten meen. Vitsi vaan sano asetta edes. Noniin, legemiäkka. Noniin, tuu kakku tänne, missä sä oot? Niin, kakku kuoli, voi. Vitsi, mulla on ollut legemiekka, come on, älä nyt kuole. Voi. Kuole, Leo. Ei, vitsi. Tuntuu, että mulla on tuhottu ihan tarpeeksi. Siis, mä oon kuollut 16 kertaa. Joten joo, musta tuntuu, että tää video oli tässä. Tulkaa testaamaan realme.fi liitotaistoa. On todella odotettu pelimuoto ja joo, kannattaa tulla edes testaamaan.